on saatu jo fillaripäiväkirjan kirjoittaja Jaska Halttunen ja Heikki Savolan kanssa keskustelevat tästä teoksesta. Olkaa hyvä. Jäämeren rannalle. Miksi ihmeessä? Kaikki varmaan lähti siitä, että tuli hommattua muutama vuosi sitten uusi fillari ja se alkoi kuljettaa sitten yhä pitempiä ja pitempiä lenkkejä. Sitten yhdellä vähän pidemmällä lenkillä. Kuuluuko tässä mitä? Kuuluu. Vähän lähempänä vaan pitää. Jes. Yhden kaverin kanssa olin sitten lenkillä vähän pitemmällä. Tuolla reitti 2 tonnista kierrettiin tuossa Helsingissä. Ja sillä lenkillä sitten tuli mieleen, että pitäisiköhän lähteä tekemään semmoista snaristi pitempää lenkkiä. Että semmoista päähän pistosta se ajatus sitten loppupeleissä lähti. Että niin kuin kunto oli kohillaan, välineet oli kohillaan, pyörä. Niin ajattelin, että lähdin suunnittelemaan sitten vähän pitempää lenkkiä, pikkasen pitempi. Pikkasen pidempi lenkki. Joo. Tuli sitten tehtyä kaiken kaikkiaan 2204 kilometriä ja 300 metriä. Eikö se näin ollut? Jos siinä on niin kirjoitettu. Kyllä se täällä lukee, ei tässä ole painovirta. niin sä et ollut aikaisemmin tehnyt tämmöisiä kovinkaan pitkiä lenkkiä. Mikä oli sulla niin kuin kaikkein pisin lenkki siihen mennessä, kun rupesit suunnittelemaan tätä Suomen läpi ajamista? Voisi varmaan palata joku niin kuin 4-5 vuotta taaksepäin siinä mun pyöräilyharrastuksessa, että sitten niin kuin ensiksi alkoi tekemään semmoisia 10 kilometrin lenkkejä ja sitten ne siitä pikkuhiljaa niin kuin piteeni. Vähän niin kuin itsestään huomaamatta niin kuin se kunnon kohonimisen myötä. Mutta ennen lenkkiä niin silleen keskimäärin 50-100 kilometriä varmaan oli sitten se pisin lenkki, mitä lähti tekemään. No miten sä valmistaudut tämmöiseen pitkään matkaan? Tähän kesti vähän reilu 3 viikkoa. 3 viikkoa sitä oltiin tien päällä, joo. Miten sä valmistaudut siihen sitten? Joo. Multa toi vaati aika paljonkin valmistautumista ja suunnittelua toi retki, koska mulla oli ajatuksena, että mä menen sen retkimeiningillä. Elikkä nukun luonnossa, teen ruuat siellä mettässä, missä satun olemaan, milloin tulee nälkä. Niin se vaatii tosi paljon suunnittelua ja tarvikkeiden hankkimista. Ja niissä on sitten tuossa kirjassa kyllä kerrottu niin aika pitkälti kaikki. Tosiaan kirjassa on kerrottu ja kuvattu aika tarkkaan, mitä kaikkia otit matkalle mukaan. Ja minkälainen seula sulla oli, kun sä valitsit vaatteita ja kaikkia varusteita? Millä perusteella sä valitsit sitten nämä, mitkä otit sitten loppujen lopuksi mukaan? Kyllä niin kuin kaikista välttämättömin vaan lähti mukaan, koska kaikki mitä mä tarvin siellä reissussa, niin mä kannoin pyörän päällä. Ja vaikka yritin ottaa sen kaikista välttämättömimmän vaan, niin siihen tuli semmoinen 25 kiloa ylimääräistä painoa pyörälle kannettavaksi. Ja tämä fillari nyt ei ollut ihan tavallinen tämmöinen perinteinen kaupunkipyörä, vaan ihan tämmöinen kunnon retkipyörä. Joo, mun pyöräksi valikoitu Canyonin tommonen in-flight cyclocrossari itseasiassa, ettei mikään ihan puhdasverinen retkipyöräkään, vaan niinku cyclocrossari, ja siihen mä sain näppärästi kaikki tarvittavat kamat päälle. Niin sä oot 25 kiloa, vai mitäs oli se? Joo, 25 kiloa tuli painoa. Joo, ja fillari itsessään painoa? 10 kiloa pyörä. 10 kiloa, joo. Kyllä. Ja se kaikki tavaramäärä oikeastaan tuli siitä, kun piti kaikki majoittautumisvälineet ja 5 päivän sapuskat parhaimmillaan aina pyörän päällä. Niin, tämä ruokapuoli, niin sähän et tietenkään ottanut alussa mukaan kaikkea ruokaa, että nyt sitten pakkaat nyt sitten nämä ruokatarvikkeet mukaan, mitä tarvitset sitten Lapissa vasta vai? Vaan sä lähetit, teit tämmöisiä paketteja, mitä lähetit itsellesi. Joo, itselleni lahjoja ympäri Suomea. Elikkä niinku reitin varrelta kattelin silleen suurin piirtein laskeskeli, että 5 päivän päästä mä oon tuolla ja siitä taas 5 päivää eteenpäin suurin piirtein tuolla päin. Niin lähetin itselleni niin matkahuoltoon ja postiin paketteja, niin kun, missä oli ruokaa ja sit mitä muita tarvikkeita. Vähän varakaasua ja vararengasta. Mites se aikataulu piti? Se piti. toki jossain kohti sit jouduin lähettää vähän tavaraa takaisinkin päin kotiin, mutta missä vaiheessa ei kamat loppunut kesken, mikä oli pääasia? Kamat ei loppunut kesken, mutta oliko jotain ylimääräistä? Ei voi sanoa ylimääräistä, että sit niinku
Ivalon korkeudelle kun pääsin, niin sitten mä lähetin riippumaton takaisin kotiin päin, kun alkoi puut käydä sen verran harvaksi, että oli sitten vähän turvallisempi telttaan turvautua siinä kohtaa. Joo, ja takaisin päin sä sitten tulit julkisella liikennevälillä, et polkenut enää sitten takaisin. Joo, se oli aika karu retkimiehen paluu arkeen kyllä hypätä sitten Näätämössä bussiin ja bussilla Rovaniemelle ja Rovaniemeltä yöjunalla sitten Helsinkiin päin, niin se oli aika rankka tämmöinen kulttuurisokki, että pääsi semmoisen vilkkaan lapsiperheen taakse vielä istumaan, niin siinä riitti sanankäänteitä kanssa. Mutta en mennyt Helsinkiin asti, että mä jään tosissaan sitten Riihimäellä pois ja poljin siitä Karkkilaan kotiin. Että vielä semmoinen loppulenkki. Siinä oli nopein keskivauhti koko matkalla. Oli aika kiire himaan varmaan. No tosiaan oli 3 viikkoa tien päällä, niin tuossa just sanoitkin, että oli kiire kotiin. Niin kuinka pahasti tämä koti-ikävä vaivasi tässä matkan aikana? Mä viihdyn yksikseni aika paljon, että kyllä mä niin kun, jos matkaa pystyisi tekemään, niin ei mulla tavallaan sieltä tien päältä ollut pois. Ehkä siitä junasta vaan sitten. Mutta niin velvollisuudet kutsui, niin piti retki lopettaa. 3 viikkoa sille annettiin aikaa ja 3 viikkoa mä olin. Ja 3. viikossa mä ehdin tekemään sen retken, mitä piti tehdä. Hyvä. Käydään pikkusen tätä reittiä vähän läpi. Eli Hangosta lähdit ja sitten sieltä tulit Lahteen. Sitten Mäntyharjulle Mikkeliin ja sitten tätä Suomen itälaitaa pitkin ylös. Miksi valitsit tällaisen reitin? Mun ei ollut alun perinkään tarkoitus niin kuin mennä suorinta tietä ylös asti, vaan niin kuin käydä tuon matkan varrella katsomassa niin kuin mun mielestäni kauneimpia ja komeimpia luontonähtävyyksiä. Ja sen reittin suunnittelussa mä tein yhteistyötä tuon retkipaikka.fin kanssa, kello on niin kuin hyvä tietämys ja koordinointi noista retkipaikoista, niin heidän kanssa yhteistyössä, että mä tein raakareiti ja sitten sitä muokattiin sen mukaan, että vähän katsottiin, että mitä siellä olisi semmoista niin kuin näkemisen arvosta. Ja näkemisen arvosta tosiaan tuntui riittävän siellä. Joo. Oliko kukaan katsoisi tuota äskeistä esitystä? Niin toi luontokuvaus, niin se osuu kovinkin lähelle omaa sydäntä, niin että toi oli pyörämatka, mutta ennen kaikkea se on niin kuin luontoseikkailu mulle. Joo, tosiaan tässä kirjassa, Fjordipäiväkirja, on todella paljon valokuvia. Ja sähän muutenkin harrastat kuvaamista, niin sullahan kun tätä kirjaa tehtiin, niin kuviahan oli montako tuhatta niitä olikaan sitten. Joo, kuvaaminen on mulle myös niin kuin päiväkirjan pitämistä, niin kuin äskeiselle esittäjälle, niin mä varmaan tuon reissun aikana otin 3000 kuvaa ja videon pätkää ja kaikkea. Ja kirjaan sitten valikoitu tommonen, mitähän tässä nyt oli sen toista sataa kuvaa? Kyllä siinä muutama kuva on. Hyvä. No tosiaan poikkesit monissa tämmöisissä luontokohteissa, esimerkiksi mainitaan vaikka nyt Koli. Mikä oli sun mielestä niin kuin kaikkein kiinnostavin kohde, missä kävit? Sitä on ihan mahdoton sanoa, koska Suomi itsessään on mulle ollut aika tuntematon. Et mä oon Jyväskylästä kotosi, että ne nurkat on suht tuttuja. Ja nyt viimeisen 10 vuotta asustellut Karkkilassa, niin sen tuntee kuin omat taskunsa sen luontopolut. Mutta muuten Suomi on kyllä ollut vähän semmoinen vieras maa, ja mikä oli myös mun tarkoitus, että näkee Suomea. Ja mitä kaikkea täällä on nähtävää, ja nähtävähän riittää. Niin oikeastaan kaikki, kun kaikki tuli mulle uutena, kaikki paikat. No Konjavuori, Rokokalliot ja näin, ne on mulle tuttuja paikkoja, mutta siellä mä olin ensimmäisen yö. Mutta sitten niin Kiikunlähde Hollolassa, ja saatikaan siitä puhumattakaan, mitä ylemmäksi päästiin, just niin kuin mainitsit Ukkokoli ja sen maisemat, niin ihan henkeä salpaavia paikkoja. Ja tässä kirjassa on tosiaan paljon valokuvia, mutta täällä on sitten myös semmoisia niin sanottuja QR-koodeja, tämmöisiä ruutukoodeja, joiden yhteydessä on sitten nettiosoite. Ja tällä koodilla tai nettiosoitteella voi käydä katsomassa sitten videoita, mitä sä oot kuvannut. Ja siellä on jotain tämmöisiä ihan retken valmistautumiseenkin liittyvää materiaalia ja tämmöisiä maisemapätkiä siellä. Ja tää on vähän niin kuin enemmän kuin pelkkä kirja.
Joo, siellä on vähän liikkuvaa kuvaa seassa. Jos jaksaa puhelimeen sen QR-koodin lukia laittaa, niin sillä pääsee sitten YouTubeen katsoa noita videonpätkiä, mitä on tehty. Et siellä on kaikista niinku fillarin pakkaamisesta asti kaikki videoita ja sitten niinku on niitä liikkuvia porojakin vähän fiilislauluja ja kaiken näköistä. No matkan päällä tietysti sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Sunkaan retki nyt ei mennyt ihan kaikilta osin niin kuin suunnittelit. Ei se ihan. Niin, pieniä vastoinkäymisiäkin tuli siinä sitten. Kerrotko vähän tästä? Sultahan katkesi pinna. Joo. Aika lähellä, että meinas katketa vähän muualtakin kuin pyörästä, mutta niin tosissaan ennen Savonlinnaa katkesi yksi pinna takarenkaasta. Aamulla meinasin jatkaa leiripaikasta matkaa ja siinä huomasin, että kumi on tyhjä, että no niin ei muuta kuin paikkaamaan ja seuraavaksi huomaa, että nyt se pinnakin on katki. Niin siinä vaiheessa tarvii alkaa tekemään uutta reittisuunnitelmaa, koska tuommoisesta matkafillarista kun katkee yksi pinna, niin sit se on äkkiä toinen ja sit se on vanne niin solmussa, että matkan teko loppuu äkkiä siihen. No, mä selvisin sen kuormani kanssa sinne Savonlinnaan, mutta se ei ollutkaan sitten niin yksinkertainen juttu. Tuommoiseen vähän erikoisempaan fillariin sen pinnan löytäminen, niin siinä mulla meni sitten. Mutta näin jälkeenpäin ajateltuna, niin se on aika positiivinen juttu, koska Savonlinna on kaunis kaupunki, kannattaa käydä, siellä on hienoja maisemia. Mulla jäi päivä aikaa siellä sitten tutustua Savonlinnan luontoon nähtävyyksiin. Joo, ja sehän olisi sulle kanssa niin kuin varmasti ihan tarpeellista lepoakin sitten, että nyt ihan joka päivä. Pakko lepoa, joo. Mutta sittenkin vastoinkäymisessä sitten selvittiin ja matka jatkui. Ja muutitko sä muuten sitten reittisuunnitelmaa? No se Savonlinnan kierros siihen tuli niinku ylimääräisenä, että se ei ollut siinä alkuperäisessä reittisuunnitelmassa, mutta kyllä mä taisin muuten aika pitkälti mennä. Kyllä mä niinku tosi niinku luova, ei kannata niinku semmoista niinku tosi tiukkaa aikataulua lyödä tommoselle retkelle, että siellä voi sattua ja tapahtua mitä vaan kun yksin lähtee, niin pitää olla luova. Ja sähän valitsit tämän reitin sillä tavalla, että et mene juurikaan semmoisia pääteitä, vaan pikemminkin tämmöisiä sivuteitä. No tietysti mitä pohjoisemmaksi mennään, niin sitä vähemmän siellä on sitten pääteitä, että päätietkin on sitten vähän niin kuin samalla myös sivuteitä. Niin kyllä. Joo, en halunnut mennä niin kuin moottoriteiden varsia, että kiersin. Että semmoista 3-4 numeroisia teitä ja se oli kyllä niin kuin luontomatkailua sinänsä. Kyllä välillä tunsi, niin kun sillä yksi omalla pyörällään menee eikä autoja näy missään niin kuin tuntikaupalla, niin se sai olla oman tiensä herra sit fillarin kanssa siellä. Olit oman tiesi herra ja yksin matkan päällä. Tuliko sulla yksinäinen olo jossakin vaiheessa? Ei voi sanoa niin. Mä viihdyn luonnossa ja tykkään olla keskenäni omine ajatuksineen. Kerro, minkälainen oli sun tämmönen normaali retkipäivä? Miten se, mihin aikaan heräsit ja miten se päivä eteni siitä? Normaali retkipäivä. No varmaan niinku 7-8 aikaa sitä sit riippumatosta heräs. Sit äkkisin leiriä kasaan, samalla vähän tekee aamupalaa siinä, keittelee ehkä nokipannukahvit. Ja siinä yleensä menee joku varmaan parisen tuntia ennen kuin sä oot saanut leirin pakattua takaisin fillarin päälle. Sitten sä lähet siinä rauhakseen polkeen ja samalla vähän vilkuilet kelloa ja kilometrimittariin, että sulla ei saa ikinä loppua energia tuommoisen retki, kun sä joka päivä sun pitää jaksaa polkea 100-150 kilometriä, niin pitää hyvää huolta energian tarpeesta, niin sit siinä tunnin välein vähintään pysähtyy, syö vähän proteiinipatukkaa, pähkinöitä, banaania ja sitten puolilta päivin tehdä ruokaa, pussikeittoa taas jossain, välillä se oli bussipysäkillä, välillä se oli jonkun kauniin järven rannassa. Ja sit taas matka jatkuu 10 tunnin välein pientä välipalaa, 3-4 tunnin päästä seuraava ruoka. Ja niin se päivä etenee sinne oikeastaan niin kauan kuin hyvältä tuntuu. Että mulla ei ollut sillä niiden nukkumapaikkoja, että mihin mä seuraavan leirin lyön, niin ei ollut mitään semmoista päämäärää. Vaan niin kuin omien voimavarojen mukaan ja lähinnä sen mukaan, että mikä näyttää kivalta leiripaikalta, niin sit mä pysähdyin sinne. Iltapalat, leiri pystyy. Ja yritin oikeastaan aina löytää sen järven, koska oli mukava käydä suihkussa päivän päätteeksi.
Ja näitä tämmöisiä majoituspaikkoja löysit aika helposti kuitenkin. Joo, järviä riittää. Järviä riittää Suomessa, joo. Ja välillähän sä saat hyviä ohjeitakin sitten paikallisilta ihmisiltä, että mihin kannattaa mennä. Joo, kyllä. Että toki ihmiskontaktilta ei voinut välttyä, no, ei se ollut tarkoituskaan kyllä. Mutta niin. Muistan, se oli joku sateinen päivä. Polin ja jäin sitten vähän latailemaan puhelimen akkuja ja vara-akkua niin semmoiseen pieneen kahvilaan. Ja siinä sitten oli kesämökkiläisiä siinä puolen päivän aikaa jo ihan hyvässä Twitterissä, niin sieltä alkoi tulla semmoista hyvää neuvoa, että kannattaa siihen seuraavalle laavulle pysähtyä. Että se on siinä vähän matkaa meitä siinä oikealle, oliko se sittenkin vasemmalle tai en löytänyt sitä laavua kyllä sitten. Mutta jonkun laavun löysit kuitenkin joo, sitten. Joo. Hyvä. No monenlaisia kohtaamisia tässä reissun varrella kanssa sitten oli. Tapasit myös muita pyöräilijöitä. Joo, matkapyöräily on yllättävän suosittu, että niin kuin monia tapasin ja monia näin ja muutaman kanssa vaihdoin sanojakin siinä. Ja tapasit myös sitten erään toisen pyöräilijän, joka oli vähän pidemmällä reissulla kuin sinä. Joo, se oli ennen Vuotsoa, oli tosi sateinen päivä ja silloin myös niin kun pysähdyin sinne kahvilaan vähän lakkahillolettua syömään ja kahvia juomaan, niin siihen samaan se paikka oli pysähtynyt sitten tämmöinen ranskalaisnainen, joka oli ollut jo kuukauden päivät retkellä ja ajanut Euroopan halki Norjan kautta Lappia, oli tulossa alaspäin Helsinkiin. Mutta hän ei ollut kovinkaan tyytyväinen, hänelle oli vähän käynyt huono tuuri, että hän oli 2 viikkoa ajanut vesisateessa ja hän vähän niin kuin valitteli sitä, että eihän täällä ole kuin poroja ja kuusia täällä Lapissa, ei mitään nähtävää, että missä se seuraava bussipysäkki on. Niin, että hänellä oli sitten vähän toisenlainen pinna katkeamassa. Kyllä. Mulla kävi tosi hyvä tuuri niin kuin kelien suhteen itsellä, että vaikka toikin kesä oli kuulema sateinen, mutta mä onnistuin kiertämään ne pilvet kaukaa. Ja apuja sait sitten paikallisilta ihmisiltä myös, esimerkiksi tämä Pyhänattasen. Joo, se on ehkä niin kuin toi, just se niin kuin sieltä, mihin liittyy tämä ranskalaisnainen, kun mä siitä jatkoin matkaa, niin sitä alkoi vähän arveluttaa siinä, että missäkään kohti mä oikein on menossa. Että, ja aloin katsoa niin kuin puhelimesta, mutta älypuhelin ja vesisade, niin ne ei ole oikein hyvä yhdistelmä keskenään. Niin se sitten vähän niin kuin sammahti se luuri siihen. Ja sitten vähän niin kuin hätää ehkä siinä vesisateessa, että mihinköhän tässä niin kuin pitäisi seuraavaksi mennä. Mutta jatkoin matkaa ja katsotaan, että mistä seuraava majapaikka mahdollisesti löytyisi, että missä mä saisin kuivattua sitä luuria ja katsottu, että kaikki on ok. Niin. Sitten tuli Vuotson maja vastaan ja kurvasin sinne pihaan ja vettä valuvana kylmissään vähän semmoiseen lämpöiseen tupaan, missä kaappikello hiljaa raksuttaa ja talon isäntä on menossa lisäämään puita saunaan. Ja niin semmoinen pien ajatus siinä heräsi, että josko mä jäisin kumminkin tähän niin kuin yöksi. Ette niin, riippumatta. Enkä sitten sinne seuraavaan puuhun vesisateessa olla pysty tästä riippumatta. Mutta tässä tapauksessa se lämmin tupa vei sen voiton, että annoin periksi sen verran. Ja samalla se oli niin kuin hyvä homma siinä, että sai niin kuin kaikki tarvikkeet kuiviksi ja vara-akut ladattu. Mutta mikä siinä oli ennen kaikkea hyvä juttu, oli se, että mä sain tietää sitten seuraavana aamuna, että semmoinen mun yksi tärkeimmistä luontonähtävyyksistä, minkä mä haluaisin nähdä, Pyhänattaset, sattui olemaan se Vuotson majan vieressä. Eli siitä oli 10 kilometrin matka sinne. Että mulla ei ollut mitään mahdollisuutta siinä vesisateessa ollut lähteä millään fillarikengillä sinne niin kuin tunturin kapuamaan. Mutta seuraavana aamuna, kun heräsi niin auringonpaisteeseen, niin oli kiva lähteä pikku vaelluslenkille sitten Pyhänattasille. Että se vesisade ja kännykän simahtaminen oli sitten kun onni. Onnenpotku tässä tapauksessa. Se oli todellakin onnenpotku. Joo. Sä kerroit, että sun päivämatkat oli tuommoista 100-150 kilometriä. Miten sun kunto kesti sen? Hyvin. Ja persaus myös. mä oon paljon pollut. Oma käsitys siitä, että mä poljen aika paljon fillarilla. Ja kilometrejä tulee vuodessa. Ei nyt mitään älyttömiä. Varmaan 1000-1500, että saman verran kuin mä sen teen 3 viikkoa, mutta mä oon pitkä aikaa tykännyt pyöräillä ja mä viihdyn pyörän satulassa, että se ei ollut mulle niin kuin mikään ongelma. Joo, tosiaan tässä fillaripäiväkirjassa tähän rakentuu niin, että se kerrotaan niin kuin päiväkohtaisesti
ensin päivämäärään ja sitten reitin, minkä olet ajanut, ja sitten kilometrimäärään, ja kuinka kauan olet sinä päivänä ajanut, mikä on ollut keskituntinopeus ja mikä on ollut maksiminopeus. Kuinka ollakaan, mulla tässä on avoinna tällainen, tämän sun 20. päivä, olet tuolla Nuorgamissa ajanut ja 133,6 kilometriä ja 6 tuntia 55 minuuttia olet ajanut ja maksiminopeus 59,9 kilometriä tunnissa. Mitäs tämä tarkoittaa? Onko sä kaahannut sille, ajanut ylinopeutta jossakin vai? Ihan nopeusrajoituksiin mukaan, mutta niin siellä on ihan tossa niinku Utsjoen korkeudella, niin siinä on ihan mukavia alamäkiä, missä saa ihan rauhakseen tiputtaa sitten. Sen saa tommosen pyörän kiihtymään ihan hyvin alamäissä sitten. Kuulostaa hurjalta vauhdilta kyllä. Eikä tarvi polkea. Joo, jokaisen ylämäen jälkeen yleensä tulee jonkunlainen alamäki. Joo, se lohdutti varsinkin sitten Norjan puolella, koska siellä sitä ylämäkeä riitti enemmän kuin missään muualla, mutta aina sillä jakso kammeta sinne seuraavan mäen päälle, koska sen jälkeen tulee jossain vaiheessa myös alamäki. Ja siellä Norjan puolellahan sä tapasit myös sitten yhden pyöräilyä harrastavan herrasmiehen, joka tarjosi sulle jotakin. Kerro se tapaus. Tämä oli aika pysäyttävä hetki. Se kyllä nosti niin kuin loppumatkaksi hymyhuulille. Niin jonkun pitkän monen kilometrin nousun jälkeen pysähdyin siihen tien vieressä olevalle taukopaikalle ja jäi vähän evästämään niitä kuivia pähkinöitä siihen. Ja samaan aikaan sitten siihen parkkipaikalle ajaa semmoinen asuntoauto. En siihen niin kuin hirveästi kiinnitä huomiota, mutta sitten sivusilmällä huomaa, että se isäntä siitä autosta niin kävelee mua kohti ja sitten tulee niinku tervehtimään ja tuo mulle kylmän oluen. Niin ei se, että se on ollut, eikä se, että se on kylmäkään, vaan periaatteessa niinku semmoinen niinku sydämellinen teko aivan tuntemattomalta kaverilta, että niinku näkee, että toinen on niinku vähän hiissä päin siinä niinku matkapyörän kanssa, niin ojensi kylmän oluen mulle siinä, niin se niinku lämmitti kyllä. Ja toki se tarina sitten sen jälkeen, niin että entinen pyöräilijä, että oli joskus nuorena miehenä hänkin ollut niillä samoilla teillä menossa, niin vähän sympatiaa sitten tänne päin antoi. Hyvä. Hienoa. Tosiaan ajoit Suomen halki ja näit sitten monenlaisia luontokohteita ja opit itsekin samalla tuntemaan Suomea. Mitä mieltä sä oot, tunnetaanko me suomalaiset omaa Suomeamme riittävän hyvin ja sen luontoa? Kyllä mulla on semmoinen käsitys, että ainakin, no en mä voi sanoa kuomaista puolestani oikeasti, että, niin kun, että Suomessa riittää niin paljon nähtävää joka kylässä ja pitäjässä ja luontonähtävyyksiä on todella paljon, niin että kyllä itse ajattelen niin kun sen, että enemmän tulee tämän reissun jälkeen itse käytyä Suomen luontokohteissa. Kotimaan matkailu. Ei, ja kyllä me varmaan otetaan aika paljon autoa perheen kanssa ja lähdetään sitten. Et siihen menee tovi, että muksut ja on sen verran isoja ja sitten löytyy semmoisen peräkärry, että saa enemmän isomman teltankin kannettua välillä mukaan. No sitä odotellessa. Mutta polkupyörä on kuitenkin aika mainio kulkuväline sitten tutustua tämmöiseen luontokohteisiin. Polkupyörä on aivan loistava väline. Ekologinen väline tutustuu lähiympäristöön ja ei luontokohteiden niin lähelläkään näköjään tarvii olla. Hyvä. No se tässä kirjan loppupuolella sitten teet tämmöistä loppuyhteenvetoa, missä sitten kerrot siitä, kun perheen kanssa lähdet sitten lentomatkalle Kreikkaan ja toteat, että lentomatka, niin tämähän on vain vähän yli 2000 kilometriä. Niin, linnuntietä, joo. Mutta kyllä Pesunin kärpänen puras, koska tuo oli mun ensimmäinen tuommoinen pitempi retkipyörälenkki, niin se tuskin jää viimeiseksi. Ja tosissaan sitten lähdettiin perheen kanssa Kreikkaan, niin sitten kun lentokoneessa näkee sen matkamittarin, niin eihän siitä ole kuin 2000 kilometriä. Täkkihän se olisi polkenut. No onko sulla suunnitelmissa ihan oikeasti lähteä johonkin ulkomaille ajamaan? Tai ei tällä hetkellä, mutta uskoisin, että jossain vaiheessa kyllä. Ehkä, joo. Taikka sitten teet tämmöisen Suomen halkipyöräilyn sitten sitä länsilaitaa pitkin. Näin juuri. Keskeltä ylös ja lännestä alas. Hyvä.
Tämä kirja on, ja tämä sun retkes oli samalla myös tämmöinen hyväntekeväisyystempaus. Kyllä. Ja sä keräsit tällä retkelläsi ja tällä kirjallakin myös sitten kerätään tuloja SOS Lapsikylän hyväksi. Miksi päädyit tällaiseen ratkaisuun, että haluat tehdä hyvää samalla? En mä tiedä, se on varmaan myös yhdenlainen päähänpisto, mikä tuli ja mitä halusi siitä lähteä toteuttaa, että kun mä kerran yksin tuommoisen retken teen, niin miksi mä en sitten, jos mulla on jonkinlainen mahdollisuus vähän sille hyvä antaa muillekin, niin ajattelin, että SOS Lapsikylä lapset olisi niin semmoinen hyvä kohde sille ja lähdin sitten toteuttamaan sitä ja kyllä mä sinne nyt muutaman 1000 euroa sain kerättyäkin ja eihän se vielä ole potti kokonaan kerättykään, vai mitä? Kaiken aikaa tulee lisää. Hyvä. No niin lähinnä sen kirjan myynnistä. Kyllä. Joo. Minkälaisia neuvoja sä antaisit niille kirjan lukijoille, jotka on sitten kirjan lukea ja sitten päättävät itse lähteä jollekin vähän pidemmälle pyöräretkelle tai innostuvat pyöräilystä ylipäätään? Omien voimavarojen mukaan ja ottakaa niin paljon aikaa mukaan kuin teillä on. Että semmoinen kiireen tuntu retkellä on aina pahasta, varsinkin silloin, että jos on noin fyysinen suoritus, niin paljon vaan, kun sulla on niin monta päivää, niin monta viikkoa, niin monta kuukautta, kun sulla on aikaa, ja sit vaan tietä pitkin eteenpäin. Ja Suomi ja koko maailma on aika turvallinen paikka pyöräillä. Se on hidas, mutta loistava tapa tutkia ympäristöä, koska pyörän päällä sä aistit kaiken. Ja riippumatto mukaan sen kanssa pärjää hyvin? No se, jokainen menee tavallaan. Toki sitä voi lakanoissakin viettää, niin kuin ottaa aina sitten niin kuin majatalo, missä on yö, mutta mä toteutin tämän retkin tälleen ja mä tykkäsin siitä, että siellä saa majapaikan valita siellä, miltä tuntuu. Hyvä. 2 sopivaa puuta vaan vierekkäin ja maja sinne väliin ja hyvää yötä. Ja Suomessa näitä vierekkäisiä puita kyllä tuntuu riittävän edelleenkin onneksi. Hyvä. Kiitos Jaska Halttunen tästä juttutuokiosta. Kirja löytyy tuolta Robustoksen osastolta 6 Faarao 21, joka on sitten tuolla vastakkaisella seinällä melkein Helsingin kafeen lähettyvillä. Me mennään nyt tästä sitten sinne. Kirja on siellä messuhintaan tekijän signeraamana saatavissa. Kiitoksia teille. Kiitos.